Yle vaan. Hyvä! Hienosti! Tule vaan! Hyvä! Hienosti! Oletko rohkea? Hyvä! Terve! Terve! Hieno poika! Hieno poika! Hienosti. Hyvä. Oi, sä olet synnynnäinen pelastuskoira. Wow! Wow! Hieno! Tule Hyvä, tule vaan. Tule täältä, tule. Tule, tule. Onko vähän jyrkkä? Ui, hieno. Oi, ku taitava. Hyvä.
Hieno. Hieno poika. Hieno poika. Hienosti. Hyvä. Hyvä. Hieno. Kultaa lyhyt.